Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Nyt monet tutkijatkin ovat tulleet esille ja kysymys on siis esimerkiksi tästä Oulun puukottajasta. Eli hänestä on annettu väärä käsitys, että hän olisi joidenkin äärijärjestöjen jäsen. Hänet on erotettu kaikista äärijärjestöistä jo ajat sitten, koska hän on ihan selvästi tämmöinen häiriintynyt henkilö. Ja kun Suomen tämä lainsäädäntö on niin järjetön, että täällä saa melkein tehdä mitä vaan ennen kuin mitään kunnon tuomioita saa. Sen sijaan, että vihervasemmisto nyt huutus kirkuen, että onpa hienoa, että äärijärjestötkin on tämän kaverin erottanut. Ja se hienoa, että hänellä ei ole mitään yhteyttä perussuomalaisiin olemassakaan. Ja että nyt tiukemmat lait, että jos joku tekee jotakin tällaista rikollista ja varsinkin ihmisiin koskevaa, niin siitä todella pitkät vankilatuomiot. Ja samaan aikaan vihervasemmisto ei kuuluta ollenkaan, kun tapahtuu näitä murhia, raiskauksia, kaikenlaisia hirveitä asioita. Mutta nyt vaan kytätään, että löytyisikö joku, jonka voisi leimata äärioikeistoksi ja joksikin johonkin ääriliikkeeseen kuuluvaksi. Mutta tämäkin kaveri, niin hän ei kuulu mihinkään ääriliikkeen. Hänet on erotettu. Tämä tutkija, joka on näihin erikoistunut, niin hän sanoi, että ei ne ääriliikkeet halua tämmöisiä hulluja sinne joukkoihinsa, koska eihän se ole hyväksi näille ääriliikkeellekään, että heillä on joku, joka lähtee tosiaan niin hulluja asioita tekemään kuin puukottamaan toisia ihmisiä. Koska se johtaa vaan siihen, että ne ääriliikkeet, maine huononee ja heidät ehkä lakkautetaan, heidän järjestönsä ja muuta. Että se ei niin kuin palvele mitään tämmöinen jonkun tämmöisen aivan hullun ihmisen oleminen jossain ääriliikkeessä. Ja samanaikaisesti meillä on äärivasemmistolaisia. Meillä on näitä elokapioita, jotka tukkivat teitä ja haittavat liikennettä ja ei tässä varmaan ole mahdotonta, että jossain vaiheessa tulee joku sieltä toiselta näitä ääri-islamisteistakin tekee jonkun iskun. Varmaan silloin vihervasemmisto sitten painaa villasella sen asian, koska nämä islamistit ovat pääasiassa toimivat vihervasemmiston porukoissa. Mutta siis ajatelkaa nyt, minkälaista maailmaa me olemme luomassa, että haetaan vaan hakemalla jotain, miten voisi käydä jonkun poliittisen puolueen, vaikka perussuomalaisten kimppuun. Ja totta kai Riikka Purra tosiaan vähän hätäili, kun hän meni sanomaan siitä sen, että se on jotain jengiväkivaltaa. Siis tämähän on tämä kaveri on aikaisemminkin jo tehnyt sopimattomia asioita ja saanut tuomionkin. Kun ne tuomiot on Suomessa niin lieviä. Eli tämähän nyt luulisi olevan, että vihervasemmisto vinkuisi oikein kovaan ääneen ja huutaisi oikein niin kadulle kuin toreillekin, että tuomiot kovemmiksi, ettei tämmöiset sairaat ihmiset pääse puukottamaan toisia ihmisiä. Ajatelkaa siis, kuinka monta puukotusta Suomessakin vuoden aikana tapahtuu. Lehdissä on koko ajan, kun joku on tapettu, niin ei vihervasemmisto puhu niistä mitään. Ei ole minkäänlaista ongelmaa, puhumattakaan jos joku maahanmuuttaja erehtyy jotakin pahaa tekemään. Niin niitä ei saa edes virallisesti tilastoida. Mutta heti kun löytyy joku henkilö, joka voidaan määrittää äärioikeistolaiseksi ja jonkun äärijärjestö, vaikka en kuulu mihinkään äärijärjestö, on kaikista äärijärjestöstä erotettu. Ja vielä kaukaisempaa, kun ei ole mitään yhteyttä hänellä, esimerkiksi perussuomalaisiin, niin onhan tämä jo aika älytöntä. Toivottavasti ihmiset rupeaisivat pikkuhiljaa tajuamaan, mihinkä tämä kaikki johtaa. Vihervasemmistolla ei ole mitään vastauksia näihin perimmäisiin kysymyksiin, miten yhteiskuntaa kehitettäisiin hyvään suuntaan. Se, että rikotaan normaalit perusarvot, niin eihän se mitään hyvää tuo tullessaan. Ne on todettu, että on olemassa tietyt perusarvot. Jos ne rikotaan, siitä seuraa aina jotain ikävää. Niin kuin nykyisin
nämä ydinperheet on niin hajallaan ja nämä ihmissuhteet, että kun kuuntelee, mitä ihmiset puhuu, niin kyllä on niin kuin kaikki suurin piirtein näissä ihmissuhteissa ihan sekaisin. Ei tunnu siis olevan minkäänlaista luottoa toisiin ihmisiin, eikä suuntaa, eikä päämäärää. Kaikki vaan pyörii siellä ihmisten itsensä oman navan ympärillä. Sen sijaan, että otettaisiin toisia ihmisiä huomioon ja kunnioitettaisiin heitä ja osoittaisiin lähimmäisen rakkautta. Se on kylmää touhua tämä nykyinen homma. Ja nämä poliittiset ryhmät, jotka käyttää vaan hyväksi köyhiä mukaan, sehän on vasemmiston vanhastaan saanut köyhien äänet sillä, että se mukaan ajaa heidän etuaan. Mutta se ei ole ajanut heidän etuaan juuri koskaan. Ainakaan tällaiset toimenpiteet, mitä se aiheuttanut Suomen yhteiskunnalle, vaikka nämä lakot, ilman että niistä on mitään järkevää hyötyä, niin on aiheuttanut niin valtavasti jo tappioita ja monia konkursseja varmasti lisää. Mutta tämmöisessä maailmassa me elämme. Tilatkaa ihmeessä tämä kanava, kommentoikaa ja yläpeukkua saa näyttää ja levittäkää tätäkin videota. Kiitos oikein paljon. Hei hei!